Suomessa. Miten sä Eetu ootat tältä viikolta? No joo, aika innoissaan kuitenkin ei ole ihan normaalia tulla Suomeen tässä vaiheessa pelaamaan, että ylipäätään pelaamaan, että tosi hieno juttu, että ollaan saatu tämmönen järkättyä ja paljon ollaan saatu molemmissa jengissä paljon suomalaisia, niin tosi siistiä ja odotan hauskanpitoa joukkueen kanssa, pystytään ryhmäytymään samalla ja pelaa hyvää lätkää. Eetu, aika kiinnostava vuosi kaikille huippu NHL-pelaajille. Totta kai teille mestaruuden puolustamisvuosi helmikuussa NHL 4 maan turnaus. Minkälaisia aatoksia tuo aika kauan odotettu, paljon puhuttu Four Nations tällä hetkellä herättää? No joo, aika tiukka kausi tulossa meille ja niin kuin sanoit, puolustaa vielä mestaruutta. Jokainen jengi tulee varmasti tosi kovaa meitä vastaan pelaamaan ja sitten siellä on se Four Nations turnaus, missä parhaat pelaajat taas lyödään kentälle, niin varmaan tosi odottavainen fiilis sitäkin kohtaa, että taas nähdään parhaat pelaajat parhaimpia vastaan. Miten kiihkeästi itse odotat kutsua tuohon helmikuun Leijonin? No ehdottomasti, että aina olisi kunnia päästä pelaamaan Leijoniin ja varsinkin nyt kun parhaat pelaajat varmasti tulee pelaamaan siellä, niin tosi hieno, että olisi päästä joukkueeseen. Millaista ohjelmaa te olette muiden suomalaisten kanssa kehittäneet tälle viikolle? No nyt meillä alkuviikosta ei mennä jäälle tässä heti alkuun. On vähän saunomista ja vähän ruokahommia, illallisia ja sitten mennään Tampereelle ja vähän samanlaista, että mennään käymään tuolla Näsin neulassa ja sit onkin jo peli. Morris sanoi tuossa, että Niko Mikkola kun tulee vaihtoon, niin hän on aika varma, että hän kiroilee coacheille ja muut suomalaiset nauraskelee, mutta hän ei ymmärrä suomea sanaakaan, niin pystytkö sä vahvistamaan, että mitä siellä oikein puhutaan? No joo, Mikkola aina tykkää ilmaista itsensä aika vahvasti ja ehkä välillä se saattaa jopa kuulostaa muille, että olisi muille vihainen, mutta hän on itselleen itsensä tosi kriittinen ja omille peleilleen ja joo, hauska juttu just coachit ei aina ymmärrä mitä sieltä tulee suusta, mutta niillä on hauskaa nauraa aina. Barkey said Lundy is in charge. Yeah, I think he knows this area much better than us, so I think he's done a really good job that I heard the schedule, and we'll see how it is in reality. Bill Zito was asked about something that Finnish players have in common. He said sisu. So how would you agree with that, and how would you sort of, I guess, describe or explain the thought behind that? Yeah, I think it's like sisu is behind like work ethic. I think everybody works really hard and doesn't give up at any point. Do you agree with that? Yeah, I think it's something we all kind of have and ready to work for it, and I think it shows in our game, like playing 200 feet, like stuff like that.